Nyt. Matti, tuu mukaan. Vain lintumiehet laulavat näiden laulujen läpi. Me jänkäläiset kaverit olemme sellaiset kaverit. Saimme lintuloita tuolla metsästä. Ei oo ihminen. No on nuo vaeltajat kaupunkilaiset tulleet tuolta 900 kilometrin päästä tänne mehtälle ja hyöhän on vain vaeltajat. Onks tästä hyppää ohi? Ei ihan hyö. Lintuloittu passuun. Onks tässä joki? Myö lauletta aina linnun kunniaks sellainen vihellys, että myö laitetaan jalat yhteen. Myö tempasta tällainen, kuuntelhan tätä tuotin. Ja lähtee. Yksi. Tuo kalkkuna taisi. Tuohan Matti Mukka. Teri huutaa. Tuohan Matti Mukka Koppelon laululle. Koppelon tiskuun. Tällä ruutataan muuviin. Kaksi kalkkunaa, Jora. Kato, minkälaista hurkki pysyisi. Kaksi tosiaan. Lintumiehen. Vain. Lintumiehen. Kivi vain. Nyt tallun laita piilottaa ne aseet. Nyt aseet, lukot pois, pakot pois.